2 lasta, siis mulla on tyttö ja poika, 10-vuotias tyttö, 7-vuotias poika. Ja tiedättekö, silloin kun mä odotin mun ensimmäistä lasta, niin mä todella toivoin, että mä saisin tyttölapsen, koska mä halusin saada lapsen, kenen kanssa mulla on yhteys ja me voidaan kommunikoida. Virhe! Koska me kommunikoidaan Jumalalta ihan koko ajan. Se on tietenkin koko ajan tässä ja koko ajan se selittää jotain. Äiti, arvaa mitä mun yksi kaveri sanoi tänään. Äiti, arvaa mitä mun opettaja sanoi tänään. Äiti, voitko tulla tänne katsomaan, kun mä sain tämmösen WhatsApp-viestin. Äiti, hei, kun mulla on täällä penaalissa tämmönen Hello Kitty-kynä ja toinen Hello Kitty-kynä ja kolmas Hello Kitty-kynä. Sitten mulla on Hello Kitty-kumi, Hello Kitty-viivotin, Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty. Sitten kun mä kerrankin sanoin sille, että saisiks mä olla ihan hetken aikaa rauhassa, niin se on mulle sille, äiti, sä et rakasta mua enää! No pikkuhiljaa ymmärtää, miltä miehistä tuntuu. Ei ole helppoa. Ja sit tiettäkö näiden meidän keskustelun aikana mun 7-vuotias poikani on hypännyt 5 kertaa olla sohvalta, lyönyt päänsä, saanut nenäverenvuodon. Sit se juoksee alasti ympäri kämppää huutaa, kattokaa, mun pippeli on välillä ihan suora! Nauti poikani, kaikki loppuu aikanaan. Se on rankkaa se.